Oikein hyvää iltaa kaikille, tai huomenta tai päivää, milloin sitten tätä katsottekaan. Minä olen ohjaaja Anssi Valtonen ja minulla on ilo toivottaa teidät tervetulleeksi tähän Jyväskylän kaupunginteatterin Esirippu aukeaa -tapahtumaan. Tällä tapahtumallahan on jo monen vuoden perinteet ja nämä ovat olleet hyvin suosittuja iltoja, mutta tällä hetkellä täällä suuren näyttämön katsomassa näyttääkin tältä. Eli viranomaismääräysten takia esitystoiminta on tauolla ainakin helmikuun loppuun asti. Voin vakuuttaa, että meillä on teitä jo kova ikävä. Mutta me teemme täällä töitä koko ajan paljon sen eteen, että sitten kun viimein taas näemme, niin meillä on teille paljon mielenkiintoista tarjottavaa. Joten eiköhän avata Esirippu ja katsota, mitä sen takaa löytyy. Ja täältähän löytyy meidän tuore teatterijohtajamme Marjetta Kunnasta. Hei. Ja tervetuloa. Kiitos. Aloitit täällä meillä teatterijohtajana nyt vuoden alussa näissä poikkeusoloissa, eli mistään pehmeästä laskusta tuskin voidaan puhua. Mutta sä oot kutsunut tätä uutta alkua itsellesi kotiin paluuksi. Kerro vähän miksi. No mä olen kotoisin Jyväskylästä ja koen olleni keskisuomalainen ja mä oon siterannut jo aikaisemminkin semmoista venäläistä klassikkonäytelmää, joka päättyy repliikkiin, että koko elämäni on tähdännyt siihen, että kohtaisin sinut. Ja se kuvaa hirveän hyvin mun tuntoja. Että on ilo tulla johtamaan Rakkaan kotikaupungin teatteria. No missä sä oot ollut sitten tässä välissä? Lähdit Jyväskylästä ennen kuin palasit. No varmaan nuorena sitä ajattelin, että Jyväskylästä pitää päästä maailmalle, niin ensin lähdin New Yorkiin ja sitten Lontoon ja Lappeenrannan ja Lahden ja Tampereen kautta palasin nyt tänne. Mutta teatteria on tehnyt vuosikymmeniä. Ja me saadaan tutustua, tai te saatte tutustua myös Marjettaan vähän syvemmin vielä tässä kevään aikana, mutta kerrotaan siitä sitten hiukan myöhemmin. Onhan tämä ollut vähän haastava aika aloittaa teatterijohtajana ja eräs ystäväni kysyi, että no mitä sä nyt siellä sitten oikein teet, tai mitä te siellä teette, kun niinku tavallaan esitykset on peruttu. Niin Anssi, sä oot ollut ohjaajana talossa yli 13 vuotta, niin voisitko sä kertoa, mitä teatterissa tapahtuu silloin, kun esityksiä ei ole? No niin normaalisti kuin näin poikkeusaikanakin, niin joka päivä täällä tehdään montaa eri produktiota rinnakkain vähän eri vaiheissaan. Ensi syksyn ensi-illat ovat nyt ennakkosuunnitteluvaiheessa. Eli esimerkiksi ohjaajat, lavastajat, pukusuunnittelijat ja valosuunnittelijat ideoivat tulevia töitä ja esittelevät suunnitelmia sitten henkilökunnalle. Markkinointikin miettii tiedotuksen sisältöä ja ilmettä pitkälle eteenpäin. Ja sitten vähitellen toteutusvaihe alkaa kaikilla osastoilla. Parhaillaan kevään ensi-iltoja viimeistellään eri osastoilla. Näyttämöillä harjoitellaan, maskit kasvoilla. Puvustossa ommellaan ja värjäillään uutta ja muokataan vanhaa. Sovitetaan luomuksia näyttelijöille ja taas muokataan. Lavastamossa hitsataan metallia, hiotaan puuta ja maalataan pintoja. Tarpeistovalmistajat viimeistelevät omaa osuuttaan. Ja kun yksi tuotanto valmistuu, odottaa jo seuraavan työpiirustukset toteuttajia. Esitystauon aikana pitää myös jo ensi-illassa olleita esityksiä pitää hengissä, eli hyvässä esityskunnossa. Ja siksi niistä pidetään muistia ja lämmitysharjoituksia. Esitysten peruminen aiheuttaa teatterissa myös paljon lisätöitä. Tuotantosuunnitelma on viimeisen vuoden aikana pitänyt laittaa monta kertaa uusiksi. On tiedotettava yleisöä ja henkilökuntaa muuttuvista tilanteista. Lippuja joudutaan vaihtamaan uusiin ajankohtiin. Nyt helmikuulta on 3 ensi-iltaa siirretty maaliskuulle. Ja jokainen muutos aiheuttaa ketjureaktion, eli vaikuttaa moneen asiaan teatterin toiminnassa. Viranomaismääräykset saattavat muuttua lyhyelläkin varoitusajalla. Ja erilaisiin tilanteisiin pyritään jo ennakoivastikin varautumaan. Ja koko ajan mietitään myös uusia tapoja toimia ja olla yhteydessä yleisöön. Melkoisen epävarmuuden keskellä täällä teatterissa siis eletään ja työskennellään, niin kuin tietysti koko ympäröivässä yhteiskunnassa. Ja kaiken tämän hetkessä elämisen ja nopean reagoinnin keskellä pitää jo toiveikkaana ja
innokkaana katsoa pitkälle tulevaisuuteen ja suunnitella ohjelmistoa jo seuraavillekin vuosille. Myös joku sen vuoden päästä koittava ja pitkään kaivattu teatteritalon remontti on sekin jo osa arkeamme, eli suunnittelun alla. Teatterissa mahdollisuudet tehdä etätyötä ovat vähäiset, joten turvallisuudesta pyritään pitämään huolta muuten parhaamme mukaan. Turhia kontakteja vältetään ja fyysistä etäisyyttä pidetään mahdollisuuksien mukaan. Käsiä pestään monta kertaa päivässä, maskeja käytetään niin palavereissa kuin harjoituksissa ja käsidesiä kuluu reilusti. Tämä kaikki tähtää siihen, että kun teatteri taas maaliskuussa toivottavasti avataan yleisölle, niin olemme valmiit toivottamaan teidät lämpimästi tervetulleeksi. On todellakin ollut kova ikävä yleisö. Kevään ensimmäisenä ensi-iltana nähdään Peter Höökin menestysromaaniin perustuva Susanin vaikutus. Sen on ohjannut ja dramatisoinut Mikko Jaakkola ja nimiroolissa vierailee Outi Kondit. No, mä luin tämän romaanin silloin heti tuoreeltaan, että hän on julkaistu vuonna 2014 ja sitten se suomennettiin 2015. Mä luin sen heti, kun se tuli, koska mä olen niin aina dikkaillut näistä Höökin romaaneista. Ja sitten sen lukukerran jälkeen tuntui, että Höök on palannut tässä ehkä takaisin omaan tyyliinsä niin kuin muutamien vuosien niin kuin tauon jälkeen. Ja sitten tässä romaanissa kiinnosti se, että miten Höök yhdistää sen dekkarin ja tällaisen perhedraaman. Jotenkin sellaisella tavalla, että sitten pystytään myös käsittelemään tällaisia isoja yhteiskunnallisia ja myös eksistentiaalisia kysymyksiä samaan aikaan. Ja sitten siinä romaanissa kiinnosti se Susanin hahmo. Siis tämä Susanin vaikutus, että Susanilla on tällainen mystinen kyky saada ihmiset avautumaan tai uskoutumaan henkilökohtaisista asioistaan. Et siinä kiinnosti myös tämä Susanin luonne. Susanin luonne on tällainen aika ääripäitä hipova luonne. Susan on tällaisten, niin kuin, mä voisin sanoa, että nuor-dekkareiden tyyliin niin kuin, aika kova ja manipuloiva, mutta sitten samaan aikaan myös niin kuin, äärettömän herkkä. Susan on myös niin kuin, älykäs, intohimoinen, vaistovarainen ja niin kuin, tällainen hyvin monisärmäinen ja ristiriitainenkin hahmo. Silloin 2015, kun mä aloin tätä suunnitella, niin silloin ei mitenkään voinut edes aavistella, että miten ajankohtana se nyt 2021 näitä poikkeusolojen keskellä voi olla. Että se tavallaan, se on vähän pelottavaakin, että miten ne Höökin tavallaan dystooppiset maisemat niin kuin lähentyy todellisuutta niin kuin just nyt tällä hetkellä. Mutta sitten mikä siinä on sen dystopian takana niin kuin sellainen hieno asia, että siellä on aika suuri toivo myös tämän Susanin vaikutuksen kautta ja tällaisten empaattisten avautumisten kautta. Että se toivo on ehkä tällaisessa niin kuin kohtaamisen mahdollisuudessa, jossa on jonkunlaisessa vilpittömyydessä, jopa niin kuin rakkaudessa. Ja siinä on ehkä just tärkeää sellainen, niin kuin, että ollaan niin kuin rehellisiä toisillemme. Että Susanna jossain mielessä on tällainen totuuden etsijä. Tuosta itse näytelmästä ja siitä roolista, minua kiinnostaa myös sit se, että ne olosuhteet, missä se henkilö jotenkin toimii. Että kun siinä on tavallaan siinä yksi ristiriita, mikä on tämmöinen niin kuin jatkuvuus, ikään kuin, niin kuin status quo, että jatkaa samalla tavalla kuin näin, niin sitten kuitenkin se paljastuu koko ajan se niin kuin olemassaolo jonkinlaisessa murtuman. Niin kuin murtumapisteessä, joka tietenkin niin kuin resonoi sen sellaisen niin kuin eksistentiaalisten olosuhteiden kanssa, missä ehkä niin kuin löydämme itsemme nyt näin. Ja sitten siinä on myös joku tämmöinen, mä ainakin luen sitä sinne, sellainen sukupolvien välinen, että siinä on se, niin kuin, anteeksi suuret ikäluokat, mutta semmoinen joku niin kuin petos, mikä on tapahtunut siellä niin kuin ylemmässä ikäluokassa, jonka eteen se, niin kuin, se tavallaan toteutuu näissä ihmissuhteissa, mutta sit sitä voi ehkä lukea myöskin laajemminkin, niin että mitkä tavallaan prosessit on johtanut siihen elämää ylläpitävien järjestelmien romahtamiseen tai siihen romahtamisvaaraan. Ja just niin kuin Niko sanoi, että sitten se tosiasioiden tunnustaminen on se ensimmäinen askel siihen, että
voi toimia niissä olosuhteissa, ehkä luoda sinne jonkinlaista mahdollisuutta olemassaolon jatkumiseen. Ja sit se on thrilleri! Anteeksi, mutta tää mun pitää sanoa, että se tyylilaji on myös todella kiinnostavaa tuolla näyttämöllä, että se on thrilleri, se on ihan oikeesti jännäri. Se on mahtavaa. No, silloin kun tehtiin ensimmäistä kierrosta, mentiin läpi, niin kun, tehtiin kohtauksille pohjia, ja sitten mä olin viikonloppuna jotenkin puoli väsyneessä tilassa ja mietin, että mikä se on se sarja, mitä mä oon kattonut viime aikoina, joka pyörii mun päässä, ja sitten tajusin, että ai niin, se on tää näytelmä. Koska se, vaikka tietenkin on lukenut sen kirjan ja lukenut useamman kerran tekstin siinä vaiheessa, kun niitä tehdään niitä pohjia, niin se kuitenkin alkaa vasta paljastua, että mikä se, niin kun se viritys on. Ja että mitä täällä oikeasti tapahtuu, alkaa paljastua, niin sitä itse niin kuin näyttelijänä menee eteenpäin. Niin kuin samalla tavalla sen jännärin kourissa. Se oli ihanaa. In Finland, you're taking this phenomenon, this miracle, to the next level. By letting Susan appear on stage in flesh and blood. And for that I am very grateful. That is as much as any book and any writer can hope for. Actually, much more than we can hope for. And it has made me think, maybe Susan is Finnish, because she is at the same time very tough and very vulnerable, very intelligent and very spontaneous, and you could say sometimes almost playful and naive as a child. And she is very passionate and at the same time very dignified and composed. And in those ways and many more, she reminds me of Finland and of your beautiful culture, if you will allow me this simplification. I am so grateful to know that Susan is taking form in Finland on stage. Ohjelmistohan on vielä edeltäjäsi valitsemaa, mutta olet kierrellyt ahkerasti tutustumassa tulevaan, joten käydään nyt kurkkaamassa, mitä Jukeboxin työryhmä pienellä näyttämällä kertoi sulle tämän erityisen lauluillan synnystä. Kerätty, ja näin ollen ne ovat tuoneet sen rungon siihen, mitä sitten me ollaan vaan omalla ammattitaidollamme pyritty saamaan esityksen muotoon. Tämä työryhmälähtöinen työskentely on ollut todella antoisaa, koska joka ikinen on päässyt osallistumaan tähän niin kuin alusta loppuun, ja kaikkien ideat on ollut ihan yhtä arvokkaita, ja tässä on myös hirveän taitavia ja idearikkaita ihmisiä, joten on ollut todella paljon hyviä ideoita, mistä valkata sitten niin kuin parhaimpia. Näin ollaan tuotu vähän ehkä tänne vähän soittimia mukaan, mitä saadaan tehdä tosi paljon erilaista. Kyllä monena saa olla. Sitten musiikillinen tyylikirjo on kanssa valtava laaja, että tämä vaatii niin kuin tekijöitä kyllä tietämystä musiikin lainalaisuuksista. Ja sovituksissa on myös lähdetty siitä, että pyritään niissä kappaleissa niiden tunnelmaa, mikä siellä on sisällä, ja on pyritty syventämään sitä tällä niin kuin pienellä kokoonpanolla, mitä voidaan tehdä, että harmonisesti rikastettu rytmisesti kaikenlaista. Että mä oon sovittanut osan, niin sitten työryhmä on yhdessä sovittanut osan. Että tää on ollut myös tällä tavalla hirveän niin kuin symbioosinen työskentelytapa. Minä olen ottanut koreografisen vastuun, ja ne on ollut
biisilähtöisiä juttuja, tietysti tarinasta lähtöisin myös, mutta niin olen yrittänyt saada sen koreografian niin, että se tulee siitä tarinasta tai siitä biisistä, että mitä siitä lähtee niin kuin syntymään. Olen yrittänyt saada ne hyvin erinäköiseksi myös keskenään, että ei ole sellainen samantyyppistä hommaa. Me ollaan Jukeboksi. Jukeboksi! Kohtauksia erästä avioliitosta sai ensi-iltansa viime keväänä, mutta sen hieno lento katkesi kesken koronan takia. Poikkeusolot ovat tuoneet myös uusia käytäntöjä teatteriin, kuten esimerkiksi Teams-harjoitukset. No on tää nyt sitä helvettiä, että mun pitää olla keskellä yötä rehellinen. Mitä sä itse haluat? Mä kysyin sulta. Joo. Ja mä tässä mietin, että mitenköhän tää on mahdollista. Sä oot syönyt pillereitä koko ajan. Vai oletko? Ne unohtu. Unohtu? Miksi et sä kertonut mulle? Vai oliko mahdollisesti niin, että sinä halusit lasta? Varmaan mä ajattelin, että jos tästä nyt tulee lapsi, niin se on sitten tarkoitettu niin. Oi Jeesus Kristus. Moderni, tehokas, elämänsä hallitseva nainen, joka jauhaa suu vaahdossa lasten hankkimisen ekologisista vaikutuksista. No, vähän irrationaalista myönnetään. Eli sä olet päättänyt jo. Niinkö se on? Henkka, miltä nyt tuntuu tulla tänne Jyväskylään vierailulle? No onhan tämä mukava, että saadaan esitettyä tämä näytelmä loppuun, kun se sitten jäi niin lyhyen silloin keväällä. Eihän meillä ehti olla kuin 5 esitystä. Ja jättäkö hyvä juttu on kyseessä ja kaikin puolin niin onnistunut juttu kyseessä, niin tosi mukava, että se pääsee niin kuin esittämään sitä. Niin sanotusti loppu. Hmm. Oikein kiva. Hyvillä mielin. Kiva, kun tuut. 3 viime syksyn ensi-iltaa nähdään vielä keväällä ohjelmistossa. Lumikuningatar Satu siirtyy ensi syksyyn, mutta suurella näyttämöllä nähdään vielä musikaali West Side Story ja pienellä näyttämöllä vahva draama Vuoriston kaunotar sekä liikuttava komedia Korjaamo. Mennään nyt kurkistamaan pienet näytteet näistä kaikista. Maria on nuori tyttö, joka on juuri muuttanut Puerto Ricosta Amerikkaan ja hänellä on niin kuin vahva semmoinen tunne siitä, että nyt kun muutetaan uuteen maahan, niin on tavallaan semmoinen puhdas pöytä aloittaa alusta, kokeilla uusia asioita ja se on samaan aikaan todella jännittävää ja mutta myös niin kuin pelottavaa samaan aikaan. Ja Maria ei ole tullut tietenkään yksin, vaan täällä on sitten äiti ja isä ja sitten rakas veli Bernardo. Hänet on kasvatettu erittäin niin kuin kunnolliseksi ja on niin kuin pienestä asti niin kuin kerrottu, miten asiat niin kuin on, mitkä on niin kuin säännöt, mikä on oikein ja mikä on väärin. Mutta sitten tietyllä tavalla hänessä on semmoinen kupliva persoonallisuus, joka haluaa niin kuin päästä valloilleen. Hän haluaa uhmata niitä sääntöjä, hän haluaa kokeilla uusia asioita ja katsoa vähän, että minne rahkeet riittää. Mutta sitten tietenkin samaan aikaan, että vaikka hän haluaa kokeilla uusia asioita, niin hän tietää, että perhettä pitää kunnioittaa ja myös niitä sääntöjä. No mä koen, että mä oon saanut paljon itsevarmuutta, niin kuin myös Marian kautta, eli olla se oma kupliva, iloinen itseni, mikä mä olen. Ja että ei niinku tarvi ujostella ja voi niinku rohkeasti tehdä ja sitten jos tuntuu siltä, että meinaa kaatua, niin sit siinä on ihmisiä, jotka ottaa sitten niinku vastaan. Että, ja sitten on ihanaa, että aina voi kysyä. Että ei tarvitse tietää kaikkia heti, vaan aina voi kysyä. Se on ollut tosi kiva. Joo. Thank you.
saa puertoriikkolainen turpaan, kun diesel pudottaa sen, me tuuletetaan. Se siis myös varmasti tuu. All right. Tästä tulee viihtyisä yö. All right. Ehdosta hautaan. Kohdista koiran pohkeeks. Siis nähdään kasin pintaa. Tänään. Me niitä nöyrytetään. Me niitä tänne tänään. Vuoriston kaunotar ravistelee meidät muistamaan, miten tärkeää on rakastaa ja tulla rakastetuksi. Tässä on näytelmä, joka ei jätä kylmäksi. Ei ketään, ei yleisöä, ei esittäjiä. Meitä on lavalla 4 elämän mutalammikoissa eri tavoin rämpivää reppanaa. Tämä esitys on myös tosi koskettava ja sellaisella vinksahtaneella tavalla myös. Todella hauska. Vuoriston kaunotar -esitys on minulle tärkeä, koska se näyttää, että jokainen meistä kaipaa ja tarvitsee välittävän ja hyväksyvän katseen. Jokainen tarvitsee jonkun, vaikka vain yhden, jolle olet tärkeä. Hyvällä fiiliksellä. No niin. Terve taas korjaamolta. Tänään meillä on ihan mieletön projekti. Meillä on tarkoitus laittaa kuntoon tää vanha motskari. Joo, ja sitten ajatella sitä ihan niin kuin ajaset sitä. Mä luulen, että ei ole mitään makeampaa kuin ajella tällaisella pitkin kesäisiä mutkaisia teitä Friidu-kyydissä. Tuuli vaan mukavasti pyörittää tukkaa ja missin rinnat kiinni selässä. Mitä sä heittelet? No mä teen vähän paperisilppua, että saadaan tunnelmaa. No tähän kesällä lunta tulee. Kyllä tulee. Laita sit se tupakka suuhun. Mä en oo polttanut tupakkaa moneen vuoteen, Kisu ei tykkää. Se on sähkötupakka. Kisu tilas hyvää fiilistä ja nyt sitä tehdään. Kevään vierailut ovat musiikkipainotteisia, nuorta energiaa ja kokenut konkari. Gradian muusikko-opiskelijat valmistavat pienelle näyttämölle musikaalikonsertin Grease. Ja toukokuussa suuren näyttämön räjäyttää Pate Mustajärvi. Tämä vuosi on Jyväskylän kaupungin teatterin 60-vuotisjuhlavuosi. Ja nyt muutama paljastus syksyn ohjelmistosta. Musikaalina tullaan näkemään komediallinen kauhufantasia The Addams Family. Sen ohjaa Jukka Keinonen ja koreograafina toimii Jouni Brittinen. 60-vuotisjuhlanäytelmä on 9 hyvää syytä elää ja sen ohjaa Anssi Valtonen ja se toteutetaan oman väen voimin. Anssi, mitä sinä haluat kertoa tästä produktiosta? 9 hyvää syytä elää on Anna Grokeruksen kirjoittama kaunis satu kipeistä asioista. Anna kirjoitti sen 2018 Ryhmäteatterille Helsinkiin, mutta me ollaan sovitettu se tapahtuvaksi Jyväskylässä. Mukana ovat kaikki meidän näyttelijät ja kaikki suunnittelijat ovat myös kaupunginteatterin omaa väkeä. Käytännössä koko henkilökunta on tässä tuotannossa mukana ja siksikin se on sopiva juhlanäytelmäksi. Myös kirjailijalla on pitkä historia Jyväskylän kaupunginteatterissa, vaikka työskenteleekin nykyisin muualla. Tämän näytelmän henkilöt ovat
alussa hyvin yksinäisiä, heillä on monia ongelmia. Mutta myötätunto avaa väyliä ihmisten kohtaamiseen, toistensa auttamiseen ja yhteisöllisyyteen. Kylmästä talven viimasta kuljetaan kohti kevättä, kohti valoa ja lämpöä. Me haluamme koko henkilökunnan voimin tehdä tästä juhlaesityksestä teoksen, joka kuvainnollisesti ottaa meidän rakkaan yleisön syliin ja antaa lämpimän halauksen. Kiitos. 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 Terve. Terve. Tässä on Antti Niskanen, teatterikuraattori, ja Jouni Huhtaniemi, meidän markkinointipäällikkö. Hehän on moi. Monta vuotta moi. Juontanut näitä Esilippu aukeaa. Niin, on juonut monta vuotta. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Mites meni noin niin kuin teidän mielestä? Et miten me selvittiin? No kyllä mun täytyy sanoa tosi hyvin. Erittäin. Oikein hyvin. Erittäin onnistunut. Peukkoon. Yes. Jatkoon. Jatkoon. Okay. Jatkoon. Yes. Jatkoon. Kyllä. Ihanaa. Okei. Okay. Kiitos. Teillä on varmaan jotain kerrottavaa, kun saavutte paikalle. Kumpi ensin? No kyllä sä voit aloittaa, kun sä oot meistä vanhempi. Mut kerro mulle hei ensin, miksi sä tulit, kun sä tulit jotenkin kummallisesti tuolta? Ai niin kuin mä pakitin? Niin. No kun tässä on vähän viime aikoina oltu tuolla peruutusvaihteella, niin ajattelin, että pitää nyt osoittaa, että on harjoitellut tätä tämmöistä niin. Peruuttelua. Hei, mennään napakasti yleisötyöhön, eli otetaan ensin teatteritiistait. Kuten tiedetään, tässä on ollut monenlaisia muutoksia, mutta teatteritiistait pyritään järjestämään tavalla tai toisella. Pääsääntöisesti ne siirtyy verkkoon. Mutta tästä mä haluaisin tehdä semmoisen yhden noston. Eli kun Marietta on aloittanut teatterijohtajana, niin teatterijohtaja tutuksi teemailta toteutetaan siten, että teatterin sosiaalisen median kanavien kautta voit lähettää kysymyksiä Marietalle. Ja niiden pohjalta me tehdään sitten täällä haastattelu, joka julkaistaan varmaan sitten maaliskuussa. Se on aika hyvä ajankohta. Niin. Ja sitten pääset tutustumaan siihen, että millainen teatterijohtaja me on saatu. Ja sitten sama koskee Susanin vaikutuksen teatteritiistaita, että sekin varmaan mennään sitten verkkoon, mutta siitä ilmoitellaan myöhemmin. Hei, tässä kohtaa on hyvä muistuttaa teitä poikkeamia verkkonäyttämästä, josta löytyy jo vuoden ajalta niin kuin vaikka minkälaista sisältöä. Siellä on taiteilijatapaamisia, siellä on ammattiesittelyjä. Unohtamatta taiteellista sisältöä, että käykääpä tsekkaamassa, minkälaista materiaalia sieltä löytyy. Ja äärimmäisen hyviä ruokaohjeita. Äärimmäisen hyviä ruokaohjeita, kyllä. Hegy pistää, kuulkaa, tuulemaan keittiössä ja todellakin pistää tuulemaan. No niin, ei siinä mitään, mutta kuulkaa, sieltä löytyy myös, nyt kun nämä meidän kulissikurkistukset ja kurkistukset kulissiin on tauolla, niin sieltä löytyy myös erinomainen virtuaalinen kulissikierros. Ja siinähän on muuten se hyvä juttu, Jouni, että sehän vie myös semmoisiin paikkoihin, missä ei fyysisesti päästä niin kuin niillä oikeilla kulissikierroksilla käymään. Eli hämmentävää, minäkin löysin sieltä aivan uusia kohteita. Aivan, niin. Joten se kannattaa kyllä käydä katsomassa. Se on hyvä. Kirjaston ja teatterin yhteistyössä toteuttamat lukupiirit ovat tällä hetkellä paussilla, mutta ne tulee taas sitten varmasti tuossa syksyllä, eli niihin palataan sitten. Ja sitten meillä on paljon sitä toimintaa, mikä ei nyt välttämättä suurelle yleisölle näy tässä vaiheessa ollenkaan. Ja esimerkiksi tämä meidän nuorten oma harrasteryhmä Backstage Group toimii hybridimallille, ja ne tuottaa sisältöä koko ajan sitten tuonne meidän verkkosivuille. Ja tällä keinoin halutaan tukea nyt nuorten jaksamista myös tässä poikkeustilanteessa, mikä on, ei pistetä tauolle, vaan homma pyörii. Homma juoksee kuin hirvi. Kyllä juuri näin. Tälleen mä sanoisin, kuulkaa. Ja kyllä me sitten suunnitellaan koko ajan kakkosluokkalaisten teatteriseikkailujen toteuttamista virtuaalisesti, ei fyysisesti, virtuaalisesti toteutetaan ne. Ja kyllä me odotellaan taidetestaajia, kasiluokkalaisia taidetestaajia katsomaan, että minkälaista päräyttävää meininkiä syntyy, kun ne katsoo tuon Susanin vaikutuksen. Pidetään peukkuja, että se toteutuu. Pidetään peukkuja, että se toteutuu. Mutta lyhykäisyydessään tässä olisi, kuulkaa, yleisötyö. Seuratkaa verkkosivuja, sieltä löytyy aina tietoa sitten enemmän. Oliko sulla jotain? Ei mun mitään. Joo, kyllä. Normaalistihan tässä tilanteessa toi markkinointipäällikkö
hehkuttaa jotain huikeaa teatterilipputarjousta, mutta nyt me ollaan päädytty siihen, että sitten kun ovet aukeaa ja taas pääsette tätä meidän live-herkkua täällä toteamaan ja nauttimaan, niin tehdään sitten kunnolliset esirippuaukeaa-tarjoukset. Että tässä vaiheessa odotellaan vielä sitä hetkeä, että milloin se tapahtuu, mutta seurailette meidän somekanavia ja verkkosivuja ja tiedotteita, niin sitten varmasti löydätte tästäkin tietoa, että milloin pääsee ehkä normaalia edullisemmin teatteriin. Sitten paljon kysellään sitä, että pääsisikö nyt teatteriin jotenkin sillä tavalla, että voisi katsoa niitä teidän esityksiä, niin me tutkitaan koko aika näitä striimaus- ja tallennemahdollisuuksia, mutta koska niissä on aika paljon erilaisia kohtia, mitkä vaatii vähän vielä selvennystä, niin siinä oma aikansa menee, mutta suunnitelmissa on ja valmisteillakin, sen verran voi jo luvata. Lippumyymälä on auki nyt poikkeusaikana sillä tavalla, että maanantaista perjantaihin kello 12-17, ja jos teillä nyt on lippuja näihin peruttuihin esityksiin, niin voitte käydä ne siellä vaihtamassa lahjakortteihin, jotka nyt on poikkeuksellisesti 2 vuotta voimassa, ja toki saatte myös rahanne takaisin, jos sitä haluatte, mutta toivomme, että otatte sen lahjakortin vastaan niin sillä tavalla mahdollistetaan tämä meidän jatkohommeli, ja varmistatte myös oman pääsynne tänne teatterin live-tapahtumiin. Pitikö mun sanoa vielä jotain muuta? En mä muista, mutta sen mä ainakin haluaisin sanoa, että kyllä meillä on ikävä teitä. Niinpä. Voiko te pääsit sitten tänne? Kiitos Antti ja Jouni. Kiitos Marietta. Kiitos yleisö. Kiitos. Toivottavasti tapaamme teatterissa kasvotusten mahdollisimman pian. Hei.